We may have it all. Up the ladder, down the wall. Different mysteries. Full laugh mixed with tears. We are happy most of the time. Ihanaa, kun omenatkin alkaa olla kypsiä. Meillä oli tässä maassa oli pudonnut aika paljonkin. Mut niitä hirveän monessa oli mennyt matoja tai ne oli mennyt pilalle, niin jouduin muutaman ottaa tuosta puusta, kun mä ajattelin, että mä leipoisin omenapiirakan. Tää tuoksu, mä halusin vaan välittää tän teille sinne kameran toiselle puolelle, koska tää tuoksuu ihanalle, ihan syksyselle, kun on omenat tippunut puusta. Niin tulee semmonen omanlainen tuoksu. Ihana. Tää puu on valkea kuulassa. Tähän tuli tänä vuonna hirveän paljon omenoita. Me jollain videolla kerrankin, niin se tiputti hirveän aikaisin noita omenoita pois tosta puusta. Niin se on melkein tyhjennä. Siinä oli, se piti varmaan vähän välivuodet. Nää on vanhat, tosi vanhat puut. Niin ehkä niillä on välillä pitää levätä niidenkin. Mut tossa punaisessa puussa, niin meillä on punaisia puita kolme. Ja näitä kaksi. Ei kun näitä kolme. Meillä on pieni semmonen kanssa, mut se ei oo kauheasti vielä tuottanut hedelmää. Mutta on kyllä aina yleensä joka vuosi tosi paljon omenoita, mutta tää piti nyt vähän välivuoden. Minusta se on tosi kaunis puu. Mä tykkään siitä hirveästi. Mä kävin poimimassa mulle hortensiapensasta kukaan, kun siinä oli katkenut yksi oksa ja se oli vielä ihan täydessä kukassa, niin mä ajattelin, että mä otan sen sisälle maljakkoon. Tässä ilmassa on jotenkin semmonen syksyn tuoksu. Mä voin haistaa jo syksyn. Totta kai siis nämä omenat tekee sen, että tuoksuu myös syksylle, mutta on semmoinen, tai ilma on tosi raikas ja semmoinen viileä, vähän semmoinen kirpeä aamuilma ja kostee. Semmoinen kunnon syksyinen. Tavallaan ihana. Kuitenkin nyt on syyskuva ja on vielä siitä lämmintä ja aurinkoista, mutta kuitenkin semmoinen ihana raikkaus. Käytiin Venlankaa tossa. Tuossa on arkkakukka. Siinäkin on arkkakukka. Tuossa on kukka. Me käytiin Venlankaa tossa meidän läheisellä kirpparilla, kun mä oon alkanut kaipaa ihan perinteistä pannukahvia. Meidän mummolassa aina keitettiin pannukahvit, niin mä ajattelin, että jos mä löytäisin sieltä kuparisen kahvipannun, en mä löytänyt, mutta sit mä löysin tämmösen alumiinisen, niin mä ostin sit semmosen, että pääsen keittää ihan aitoa pannukahvia, kun meillä on se leivinuuni, niin mä ajattelin, että siinä pystyisi hyvin keittää, kun sitä lämmittää muutenkin, että toi keittiö lämpee, niin mä
voisin kokeilla tehdä pannukahvia pitkästä aikaa. Ja se oli vaan vitosen, niin ei kauhean paha. Mun mielestä on kuitenkin ihan hieno, vaikka se ei nyt ollut kuparina. Takkapuita. Mä ajattelin, että mä sytytän tähän vuoteen ensimmäistä, siis tähän syksyyn ensimmäistä kertaa takat päälle. Meillä on tämmönen aika vilvinen ja viileä sää, niin mä ajattelin, että voisi olla ihan kiva laittaa takat päälle. Talven jälkeen pitää aina kokeilla, että se vähän vetää, kun niitä ei ole käytetty. Ei talven jälkeen, kun kesän jälkeen, kun niitä ei ole käytetty ollenkaan, niin pitää katsoa, että se vetää ensin, ennen kuin uskaltaa laittaa puita, niin mä kokeilen aina vähän kokeilla. Sataa oikein kunnolla.